Moi. Moi. Kerrotko taas kameralle, missä me ollaan, kun mä oon ihan eksynyt? En osaa kertoa. Me ollaan Hoi Aninssa. Qua Dai Beachillä. Tosiaan meillä on 4 tähden hotelli tossa 3 vuorokaudeksi. Mutta se nyt ei näy tästä. Se on jossain tuolla rakennuksia puiden takana. Täällä on hiekka itse asiassa todella hyvin hoidettu ja hienoa, mutta mä sanoin päivällä, että Yyterin hiekka on kuitenkin vähän pehmeämpää. Tää on nyt sitten tää hotellin oma ranta ja sitten tuolla on ilmeisesti joku toisen hotellin ranta. Tuolla ollaan näkyy jotain häävideota tekemässä kovasti. Tai valokuvia roiskimassa. Tuolla näkyy Chum Islandit, eli Chum Islandit, ja tuo hotelli järjestää sinne 6 tunnin päiväristeilyjä. Voisi ehkä kokeilla sellaista. Nyt tosiaan on vähän ilta jo tässä ja alkaa aurinko laskea, niin ei ole semmoista ihan hirveä aurinkoista enää. Mutta semmonen mukava 28 astetta ja aurinko paistelee mukavasti. Moi moi!